Jo yli 8% suomalaisista työikäisistä on merkintä luottotiedoissa. Mihin maksuhäiriö vaikuttaa ja mitä tehdä, kun luottotiedot on menneet? Käydään kysymässä pankista. Maksuhäiriömerkintä. Mikä se on ja mistä se tulee? Maksuhäiriömerkintä yleensä ei tule yllätyksenä, että kyllä siitä on jo sitten laskuttaja lähettänyt viestiä aikaisemmin jo, että maksut on myöhässä. Ja jos on ollut yhteydessä, niin pystyy sen välttämään sen merkinnän. Mutta jos semmoinen merkintä sitten tulee, eikä oikein ymmärrä itse, että mistä se aiheutuu, saa vaan ilmoituksen kotiinsa, niin kannattaa ehdottomasti selvittää sitten, että mikä taho on pyytänyt tätä merkintää ja sitten ottaa yhteyttä laskuttajaan ja sopia niistä maksuista. Kuinka kauan tällainen merkintä on voimassa? Maksuhäiriömerkintä on voimassa ihan niin kauan, kun se on auki se saatava laskuttajalla, että se ei poistu mihinkään itsestään, mutta sitten kun on maksanut sen vaaditun summan, niin yleisimmin 2 vuotta se vielä näkyy siellä luottotiedoissa. Mihin kaikkeen maksuhäiriömerkintä voi vaikuttaa? Jos se on edelleen avoin se saatava eikä ole maksanut sitä, niin se vaikuttaa enemmän kuin jos se on maksettu. Silloin kun maksaa sen velan pois, siihen merkintään tulee niin sanottu REF-merkintä, eli siitä näkee, että asia on hoidettu ja se on aina positiivinen viesti. Mut jos sitten kuitenkin siellä on tällaisia hoitamattomia maksuhäiriömerkintöjä, niin se vaikuttaa aika monella elämän osa-alueella. Se voi vaikuttaa työnsaantiin, vuokra-asunnon hankintaan, vakuutuksien hankintaan, puhelinliittymien hankintaan, tosi monen asiaan. Ja miten käy olemassa olevien luottokorttien tai lainojen kanssa, jos tämmöinen merkintä tulee? Jos tulee yksi merkintä, niin ei välttämättä vaikuta juuri mitenkään, mutta jos tulee useampi kuin yksi merkintä, niin pankilla on oikeus rajoittaa kortin käyttöä ja irtisanoa luottokortti. Ja olemassa olevat lainat tietysti ne pysyvät siellä, mutta niiden hoito kannattaa järjestää hyvin, koska uusia on aika vaikea saada. Voiko tästä maksuhäiriömerkinnästä vielä neuvotella vai onko peli ikään kuin pelattu, kun tästä merkinnästä ilmoitetaan? No peli ei ole koskaan pelattu, mutta se on kyllä totta, että puhumalla niitä ei pois saa, jos ne aiheellisia ovat. Joskushan voi tulla virheellinen maksuhäiriömerkintä ja juuri sen takia on tärkeää selvittää, mistä ne johtuu. Mutta jos se merkintä on aiheellinen, niin siitä ei voi neuvotella, vaan se pysyy siellä. On kuitenkin niin, että kun se merkintä poistuu, kun maksut on maksettu ja se REF-merkintä on siellä noin 2 vuotta ollut, niin sen jälkeen niitä ei näy missään, eikä kukaan muistele menneitä, vaan pöytä on puhdas taas ja pitää vaan pitää huoli siitä, että ei tule uusia merkintöjä. Eli elämää on vielä maksuhäiriömerkinnän jälkeenkin? Ehdottomasti. Kannattaa hoitaa asiat ja tarttua härkää sarvista, vaikka pelästyttäisikin vähän ensin, että on saanut tällaisen merkinnän. Kiitos.